Eli olen Jannika Välimaa ja mulla on yritys nimeltä Jansku Sport. Jansku Sport tarjoaa fysiikkavalmennusta ja sitten psyykkisen valmennuksen palveluita. Mulla on itsellä kilpaurheilutaustaa ja valmistuin 2015 liikunnanohjaajaksi ammattikorkeakoulusta. Ja sen jälkeen jatkoin sitten vielä psyykkisen valmennuksen opinnot. Fysiikkavalmennuksen palveluihin kuuluu harjoitusohjelmat, jotka rakennetaan sitten sen lajin vaatimien fyysisten ominaisuuksien ympärille. Ja esimerkiksi kartingissa vaaditaan todella hyvää kestävyyttä sekä sitten voimaa monella tavalla ja tämmöisiä reaktionopeuksia ja tasapainokykyä, koordinaatiokykyä muun muassa. Ja psyykkisen valmennuksen palveluihin sitten kuuluu tämmöiset niin kuin tapaamiskerrat, jossa käsitellään erilaisia teemoja aina vähän sen mukaan, mitä urheilija sitten sillä hetkellä tarvitsee. Mutta lähinnä yleensä lähdetään siis liikkeelle siitä, että mietitään erilaisia tuntemuksia ja ajatuksia, mitä on missäkin tilanteissa tullut, ja sitten lähdetään avaamaan sitä isompaan kokonaisuuteen, isompiin teemoihin, kuten esimerkiksi kilpaileminen tai jännittäminen, stressi, itseluottamus tai motivaatio. Urheilijan psyykkiset taidot kartingissa, niin ne näkyy aika suuresti. Karting on erittäin vaativa laji henkisesti, on pitkiä suorituksia, että semmoista pitkäkestoista paineensietokykyä vaaditaan, äärettömän hyvää keskittymistä, paljon tulee semmoisia ennalta arvaamattomia tilanteita, mitä ei voi niinku ennakoida etukäteen, niin niihin pitää osata reagoida oikein. Ja jokaisella urheilijalla oikeastaan aika omat tavat hakea se keskittynyt tila ja virittäytyä siihen tulevaan kisasuoritukseen, mutta esimerkiksi kartingin parissa, mitä itse olen nyt työskennellyt, niin erilaiset mielikuvaharjoitteet on toiminut aika monelle. Sitten ihan vaan jostain muista asioista puhuminen ennen kilpailusuoritusta tai jos on jotain huolia, niin sitten pari päivää ennen kisojakin, niin niitä saatetaan sitten käydä yhdessä läpi. Että niin kuin saa semmoisen stressittömän olon ennen kilpailua. Parasta kartingkuskien kanssa työskentelyssä on sellaiset, oikeastaan ne on ehkä niitä pienimpiä asioita, mitä tapahtuu ennen kisasuoritusta tai mitä käydään läpi kisasuorituksen jälkeen, jotain yksittäisiä tuntemuksia, mitä kuski on tuntenut ajon aikana, niin ehkä niin kuin valmentajana niistä saa eniten. Ja totta kai sitten menestys ja kaikki muut tämmöiset tosi hienot asiat, niin kyllähän nekin tuntuu hyvältä, mutta ehkä enemmän ne pienet asiat itselle merkitsee. Jansku Sportista löytyy lisätietoa Facebookista ja Instagramista.